just se teknologia, kun kehittyy ja sitten kun niinku rakennetaan, niinku nuorempana ympäri Suomea rakennettiin vedenkäsittelylaitteita, eli puhdistamoja ja pumppaamoita ja jonkin verran tehtiin näitä teollisuusvesilaitoksia, niin ne on niin erilaisia ne kaikki paikat ja joka projekti on niinku omansa ja kaikissa on erilaista tekniikkaa ja sitä joutuu niinku miettimään, että miten ne toimii ja millä saadaan vietyä jotain suuria laitteita johonkin ahtaisiin paikkoihin. Ja sitten kun ne näkee, että ne toimii ja käy siellä, niin se on niinku semmoista palkitsevaa, että